Tervehdys arvoisat katsojat. Ollaan Vimpelissä. Ja tästä Vimpelistä menemme Vetelin Kampeliin lounaalle. Kello on nyt 9.41. Ja Vimpeli on tässä. Siinä on ilmeisesti Vimpelin hautausmaa. Ja me emme ihan keskustaan mene, vaan menemme tuosta suoraan. Eli vasemmalle jää Vimpeli. Katsotaan miten matka etenee. Tässähän on tämä hidastettava vauhtia 60. Tässä on tämä SEO, jonka luona oli joku motelli. Toki en ole sinne menossa, mutta tuosta vasemmalle pääsis tuohon Vimpelin keskustaan, mikä näkyykin tuossa vasemmalla. Oikealla on SEO, bensan hinta 2,099. Ja motelli kotipesä, onhan siellä 2 autoa, että olisiko siellä peräti yöpymistä. Kunnon Peits-motelli niin sanotusti. Vimpelin kirkko näkyy vasemmalla ja siellä näkyy myöskin tuo Saarikentän pesäpallostadion. Ja tosiaan Vimpelin keskusta on vasemmalla. Tuosta menemme oikealle Veteli Perho. 41 kilometriä on Veteliin. Se on se rapiat puolisen tuntia. On se ehkä vähän enemmän. 40, no ei nyt 40, no joo. 30-40 minuuttia. Riippuu vähän miten tuossa on matkanopeutta. Ainakin jossain kohti siinä 100 kilometriä on tunnissa, mutta katselemme tilannetta. Ilola olisi siinä. ...60 kilometrin rajoitus. Täällä on tehty jalankulkureitit tähän tien vieraan. Onpa vähän muuten viileyttä tänne tulemaan. Tässä on ehkä vähän jo kuumaa. Mä en viitti vielä ilmastointia käyttää, ei vielä ole niin kuumat nää kelit. Toi näyttää, auton mittari näyttää 12 astetta lämpöä. Joo, muistakahan liittyä kanavan jäseneksi. Ajeluvideot tulee tukemaan tätä ajeluvideoiden tekemistä. Ja toki jos se haluaa sitoutua, niin myös superkiitokset onnistuu hyvin. Eli olkaa aktiivisia, niin minäkin olen. Kiitos tästä. Tässähän nyt ei paljon näkemistä ole, että nyt minulla ei ole navigaattori päällä, että sen kanssa olisi kiva höpötellä tässä ajaessa, mutta ei aina jaksa sitäkään.
vähän tulee mieleen, että menis mä nyt väärälle tielle, mutta toivotaan, että tie on oikea. Kun tuosta Vimpelistä pitäisi päästä likimain, mutta tää saattaa mennä nyt kyllä tuolta Perhon kautta. Meniköhän mä nyt väärin? En tiedä. Kohtaa pitäisi joku risteys tulla, jos se on ihan metsää mennyt, mutta kyllä täältäkin pääsee. Mennään sitten Perhon käyttöön, jos näin on, mutta ei siinä nyt hirveitä eroja ole kyllä. Kyllä nämä Suomen tiet on surkeassa kunnossa, että kyllä se vaan näin on, vaikka meillä on se väliaikainen autovero, mikä piti käyttää teidän kunnostukseen, niin ei se täällä tien päällä kyllä näy. Toki sehän oli väliaikainen. Tarkoittaako se sitä, että maksu on ikuinen, mutta sen käyttö, tien kunnossapito oli vain väliaikaista? En tiedä. Eihän näistä poliitikoista osaa sanoa. Ja tää on ilman muuta väärä tie, mitä mä nyt menen. Mutta tämmöstä kyllä sattuu. Siitä olisi Perhoon meno. Tuleepahan tääkin reitti sitten ajettua. Ei tää ihan se kelvoton tie ole tääkään tietysti. Mä mietiskin, että tuossa Räyringistä on kirkolle noin 12-15 kilometriä. Ja olisiko siitä Räyringistä Vimpeliin saman verran. Et periaatteessa on mahdollista, että tää vie menee sinne tielle, mutta onhan tässä katuvalot kuitenkin, että on tää nyt ajettu tie. Joskus tuntuu silleen, kun ajelee näitä teitä, niin joskus tulee mieleen, että päiväni murmelina, kun ajelee jossain. Että tuntuu, että tietä riittää ja mitään ei tule vastaan. Onko tämä sellainen maanantai-päivä? Vaikea sanoa. Paljonko Suomessa säästyisi vuosittain bensaa, kun nämä tiet olisi tehty suoriksi?
Eli aika mutkaisiahan nämä on, nämä pikkutiet. Siinä on varmaan joku logiikka. En tiedä, johtuuko se näiden peltotilkkujen sijainnista, että se olisi helppo muuttaa, kun tekisi vaan tien läpi ja toiselle puolen pelto jatkuisi tai jotenkin sillä tavalla. Kaikki tiet vievät perhoon. Hidastetaanpa. Meteli on 29 kilometriä. Tässäkin omalla tavalla huvittaa, kun joka tiellä lukee, että päällystevaurioita. Omalla tavalla, mikäs tää nyt TVH nykyisin on, Vestiako se on, vai mikä se on, niin sehän voisi laittaa noihin kyltteihin, että tällä tiellä ei ole päällystevaurioita, niin kylttejä menisi paljon vähemmän. Miettikää mikä säästää. Semmoisilla teillä, missä ei ole päällystysvaurioita, laitettaisiin kylttiä, että ei päällystysvaurioita. Ja sitten näin muulla ei tarvitsisi olla mitään, koska me tiedettäisiin, että kaikilla muilla teillä näitä on. Ja tämäkin on varmaan niin harvaan asuttu tai käytetty tie, että tuskin tässä nyt tätä paikkausta ihan joka viikko laitetaan, eikä varmaan joka vuosi, ei edes joka 10. vuosi. Kello on 9.53 ja oletettavasti lounasta saa 10.30, mä olettaisin näin. Niin mehän olemme periaatteessa paikan päällä, kun lounas on ostettavissa. Tää on ihan hyvä siis tääkin tie siinä mielessä, että ei tule aina ajettua sen Patanen ja Räyringin kautta, että nyt mennään täältä eri tiet. En kyllä yhtään tiedä mihin kohtaan tää tulee, ei ole minkään näköistä hajua siitä. Vaikka olen täällä päin syntynyt ja ajanut täällä satoja kertoja, niin tää tie on jäänyt ajamati. Ainakin tänne suuntaan, eli ei mitään havaintoa mihin tää nyt tulee. Että vieläkin voi uusia teitä löytyä tältä alueelta, missä on paljon liikkunut, mutta yleensä on mennyt siitä tuttuja turvallisia teitä. Et yleensä on mennyt tosta suoraan ja tullut suoraan tossa Vimpelistä tossa kohti. Tai sitten seuraavasta sieltä jostain huoltoaseman kulmalta. Niin. Tuolta jos mä olisin mennyt vasempaan ja sitä ajanut jonkun matkaa, niin sieltä olisi päässyt sen Räyringin kautta, mä näin olettaisin. Täältä nyt mennään. Keski-Pohjanmaa Veteli on kyltti tässä. Itäkylä Lappajärvi. No toi menee just sinne suuntaan. Päällystevaurioita.
Mun täytyy oikein kartasta katsoa jälkikäteen tää tie. Valkeakallion metsäautotie. Voi olla, että tää tekee jonkun vaan ihmekierroksen ja menee sinne normitielle, en tiedä. Mutta kun tosta on enää vähän yli 20 kilsaa, niin tää ei oikein voi enää mennä sinne samaan, mistä mä yleensä ajan. Että siinä on jo sen verran tulisi nyt enemmän matkaa sieltä. Tuleekohan tää sille Kaustinen veteli Perhotielle, mutta tossa oli Perhon kyltit tonne päin. Mut mehän on jonkun jutun foliopään mukaan meille simulaatiossa, joka on tehty meille ja päivittyy, niin onko tässä nyt käynyt niin, että mä oon Kampelin mennyt ja tähän on laitettu väärä simulaatio, että tää onkin ihan eri tie? En tiedä. Traktoreitahan täällä kyllä piisaa, että siinä mielessä tuttu simulaatio, mutta tie on kyllä ihan outo. Siinä on joku järvikin, mutta ei toi kyllä Patananjärvi voi olla, koska en mä tullut sieltä normireittiä. Jos tässä tulee Patana, niin sitten simulaatiossa on tapahtunut joku virhe, mä sanoisin näin. Vähän samanlaista seutuhataa kuin Patanassa. Ei tästä kyllä pitkä matka ole Patanaa, mutta ei tää millään voi olla, koska mä tulin niin eri kautta, eikä siinä ollut oikein. Olihan siis toi Lappajärvi-Itäkylä risteys, olisiko se siitä tullut sitten tälle tielle? Voihan se olla niin. Eli silloin tää olisi Patana. Kyllä näyttää Patanalta. Näyttää Patanalta, tuntuu Patanalta, niin eikö se silloin ole Patana? Eikö se jotenkin näin? Joo, ei tää oikein mikään muu voi olla. Mutta tuli nyt eri kautta kuin yleensä. Mä oon varmaan tullut tossa, missä oli toi Itäkylä ja toi, mutta mä en muista, onko siinä tommonen risteys sitten. Tässähän pitäisi olla se vanha kauppa sit kohta, jos tää olisi Patana. Aittania, no tässähän on vanha kauppa, joo on tää Patana. Perhanan Patana, mä tulin joo. Eli Vimpelistä jos menee tosta, se toinen reitti on kyllä parempi se tie. Tähän Patanaan, mutta tästähän sitten tää on pelkkää laskettelua ton Räyringin läpi. Tai Vieritse. Tuollahan on oikealle, niin siellä on toi Patanan Tekojärvi ja joskus koulusta sieltä tuli niinku bussilla, mentiin tonne Patanan Tekojärveen ja muistan vielä sen yöpymisjutun siellä teltoissa ja nälkä oli ja siinä oli se hauska puoli, että kun porukka oli janoissaan, niin mä sitten tyhjään pullon kävin hakee vettä ja myin niille 50 penniä kappale porukalle vettä tosta, että business on business, mutta
Mä en muista ostinko mä sitten joltain makkaraa tai jotain, en oo kyllä varma. Eli vesikauppiaana Patanan Tekojärvellä. Aikamoista. Mitäs mieltä olette katsojat, onko ton kameran asunto hyvä? Vai pitääkö sitä hieman vielä pudottaa? Taivasta tulee hyvin, mutta toisaalta sit kun mennään johonkin taajamaan, niin toi korkeita taloja, niin se ottaa paremmin niitä. Että tää on niinku periaatteessa kaupunkisäännöillä. Siinä on Pulkkinen, mikä käytännössä on niinku melkein jo kävelymatkan päällä Räyringistä. No on sinne 5 kilometriä. Mut näin päin pois. (10.02). Seuraavana meillä onkin sitten Räyrinki. Mä en aja nyt sen kylän läpi. Vai pitäisköhän mun ajaa? Voisin mä melkein ajaa. Tässä on meidän aikaa. Kello on vasta 10.03. Katsotaan, onko Räyringin kesäkioski auennut. Siellä lentää joku iso lintu. Tai sitten ei. Pieni lintu, joka oli maastoutunut isoksi linnuksi. No eli tästä alkaa tää Räyrinki, niin voidaan ajaa tästä periaatteessa tätä kylää myötäilleen. Tämähän on niin sanottu ajeluvideo, niin tästä Patanan tietä tänne, mutta Kalliojärvelle emme mene. Sielläkin on joskus ollut kauppaa ja muuta, mutta ei ole enää nykypäin. Joo. Tää on hyvä tää Räyringin tie ainakin tässä kohtaa. Vähän vihertää jo ei paljon, mutta jonkun verran. Kello on 10.35. Luulisin, että se kesäkin olisi 10 auki. Kesäkioski, mutta tarkkailemme tilannetta. Muistutan jälleen, että muistakaa tilata kanavan jäsenyys. Ja sen lisäksi näitä ajeluvideoita voi tukea myöskin Supersatissa. Se aina innostaa näitä enemmän tekemään, kun jäsenet ja muut kannustavat. Toki kanavan tilaamisessakin on jo oma ilonsa. Siinä on Räyringin rukoushuone oli tuossa vasemmalla. Joo, siinä on vanha pankki ja
ja Sale. Finnilän pysäkki. En tiedä oliko auki. Räyringin palvelukeskus. Ja tuossa on Leivon leipomolla se. Siinä se Räyrinkin pääpiirteiltään sitten olikin. Kyllä se vähän tuoksuu leivonnaiset. Ei leivon naiset, vaan leivon tekijät. Korpu. Kahvilamerkki siinä. Se on varmaan tarkoittaa Finnilän pysäkkiä. Tässä on Evijärven liittymä. Veteli 13. Mä muistin, että 12. Entisaikaan kilometrit oli lyhyempi. Tästä muuten joskus tän tien, kun tätä rakennettiin, niin tuli mentyä tuohon järven rantaan ja siinä oli iso muurahaispesä. Tärkeitä muistoja lapsuudesta. Ja tonne olisi Halsualle 21. Ja tosta menee tuo vanha kylänraitti tonne koululle, mutta en mä nyt sieltä lähde ajamaan. Ja tässä kohta vasemmalla on sitten Räyringin kautta Ahon koulu, missä minä olen ensimmäiset oppini saanut. Tuossa näkyy vasemmalla, en tiedä näkyykö teille. Siellä on myöskin jääkiekkokaukalo ja joskus pentuna tämäkin välimetsä tästä tieltä tuohon koululle tuntui isolta ja hienolta. Siinä oli muuten Räyringin tanssilava myös. En tiedä miten on toimintaa nykyisin. Arvoisa katsoja voi kertoa, jos tiedät, onko siellä toimintaa enää. Onhan se vajaa käytössä kyllä mun mielestä. Mutta en kyllä muista, jos oli pentu, niin oliko siellä nyt sen vilkkaampaa, en tiedä. Tossa oli valtaan huoltoasema tuo, eikö se tossa ole? Kello on 10:09. Mä luulen, että tulee aika oivaan aikaan tonne Kampelli hotelli kautta ravintolaan. Tämähän video on todennäköisesti tekstitetty aika monelle kielelle, eli mä yleensä laitan, jos Google tekee automaattisen käännöksen tekstiin, niin mä sieltä käännän sen vielä monelle eri kielelle. Eli jopa Intiasta pääsevät lukemaan minun söpötykset tästä tai puheet, mitä nää nyt onkin. Sekä että varmaan puhetta ja sössötystä. Mutta näistä monesti se itse asia kylläpä savutti auto. Kyllä näistä se itse asia sitten aina selviää kuitenkin. Tässä on tämä mehkittynyt järvi vasemmalla. Kohta ainakin pitäisi olla. Tämähän oli tää Räyrinkin se kylä, mikä oli se televisio-ohjelma Kylä ilman naisia. Sehän oli ihan viihdyttävä ohjelma kyllä. Tuossa on toi mehtittynyt järvi, tai siinä on suotunut pinta tullut. Siellä Joutsenille kelpaa tuommoinenkin, ei tarvi olla vettä sen enempää. Siellä on siellä keskellä pieni sulakohta. Sammaleton kohta.
kyllähän tässä nälkä alkaa olemaankin. Vaskivedellä oli se aamupala. Ja nythän se on jo kello, no joo. Se oli aika aamulla, se oli 7.30, noin 8 aikaa, niin kyllä kai se alkaa olla kello 11. Sittenhän ei tarvikaan syödä. Siinähän on mainos jo. Hotelli Campelli. Lounas 11-14. Onks mä nyt liian aikaisin? Katsotaan, sehän vanha kyltti. Niin. Samalla ajamme tästä Vetelin keskustan läpi. Vetelin keskustan läpi Vetelin menemään. Siteerataksemme erästä kuuluisaa Aasian matkaajaa. Perhojoki ilmeisesti oli tämä. Mä en nyt muista näitä jokia kanssa aina, että miten ne nyt menee. Kyllä tää nyt Perhojoki on tässä. Mennään sille. Mutta jos olen väärässä, niin sehän johtuu vaan siitä, että olen erehtynyt. Saatan olla kyllä etuajassa. Se sopii hyvin minun luonteelle olla aina vähän etuajassa. En ole kyllä yleensä niin sanottu Matti Myöhänen. Mites sinulla, ootko Matti Myöhänen vai etuajassa? Nyt saamme Vetelin kunnan keskustaan. On tuolta Räyringistä jonkun verran matkaa. Pentuna tuli käveltyä tänne, kun täällä oli maatalousnäyttely. Muistan senkin. Kyllä pitkältä tuntui matka silloinkin. Ja kyllä se tuntuu nyt autollakin, että kyllä siinä jonkun verran on matkaa. Joo, tossakin on mainos 11-14, mutta jotenkin mä ajattelisin, että se olisi ollut 10.30. Katsotaan. Tässä on Vetelin keskusta. Hyppyri laitettu, ettei ajella liian lujaa. Uinuva on kyllä pieni, joo. Tosta voitais melkein mennä taas sitä.
Mopoauto tulee. Siinä on grilli. Ja sitten on tää veteliurheilukeskus tässä. Töyssy lukee. Töyssy luki siinä. Joo. Liikuntakeskus on oikealla. Toivottavasti pesäpallopaikka tuo. Ja vasemmalla on hotelli Kampelli ja oikealla S-Market. Jotenkin mä ajattelisin, että mun täytyy katsoa puhelimelta vielä mihin aikaan tässä on lounas. Niin, olenko mä nyt vaan liian aikaisin? Katsastuskonttori. Ja tässä on tää hotelli. Katsotaan, mä katson netistä onko tää auki. Mut kiitos kun vaivaudut katsomaan. Tai mä katson onko se auki vai että onko lounas tähän aikaan. Moro!